Emperor's Throne, eli valtaistuin, ja minähän olen valtias, joten minä istun tässä valtaistuimella, ja joo, nyt vaan odotetaan, että alamaisemme saapuvat tänne, sieltähän tulee meidän ensimmäinen alamainen, Jammarist vaan, se olisi Lincoln Taxmartin parissa. Niin me ollaan taas tällä näin Hypixelissä, tulla tänään pelaamaan taas Murder Mysteryä ja eikä muuta kuin mennä pidemmittä, voit katsomaan, että miten meidän pelit oikein menee. No niin, me päästään meidän ensimmäisen peliin ja meidän murhaajat chanssit on ihan ok, se on tällä hetkellä 6 ja sitten meidän detektiivien chanssit on 5%. Joten varmasti tulee jossain kohtaa tässä lähiaikana myös sellainen olemaan, joten se on ainakin hyvä juttu. Ja nyt vaan kerätään kultaa, sit sen jälkeen yritetään selvitellä vähän, että kuka täällä oikein yrittää murhata. Kerätään tästä nyt tosiaan näitä kultia, meillä on nyt jo 6 kultaa, 7. kulta löytyi tosta, jossain murhattiin joku, mä en yhtään tiedä missä, ei ainakaan täällä näy yhtään ketään. Mä vähän tuntui siltä, että se olisi ollut tuolla meidän takaa, mutta sit taas ei mä tiedä, onko se kuitenkaan. Tossa saadaan hiukan lisää kultaa taas. Ja jossain kuolee porukkaa, sen kun tietäis missä, niin se olisi aika mukava homma. Nyt mä en halua oikein mennä kenenkään lähelle, koska jos mä menen joku lähelle, niin siinä mulla käy huonosti sen kanssa. Saatiin tosta noin viivinen kulta, niin saadaan itselleen vovi. Ja nyt sit vaan mennään metsästämään, että missä meidän murhaaja oikein onkaan. Ja yritetään tosiaan selvitä sillä tavalla, että ei tosiaan nyt sitten kukaan meidän kimppuun hyökkäisi ilman, että me tiedetään missä se on. Katsotaan, joku sanoi UHV on murhaaja, eli tollanen mustahiuksinen, joten pidetään se mielessä. Katsotaan, oliks täällä joku. Se oli toi Ani-tyyppi, ketä sanoi sen, silläkin on tummat eli kaikki jutut. Mustat hiukset vai musta? Hetkonen, toi oli varmaan toi Trick-tyyppi, se oli eri tyyppi. Otetaan meille nyt povi lähelle, jotta me saadaan se sit helposti siitä otettua. Ja katsotaan nyt, detektiivi kuoli missä? Tuolla kaukana, okei, meillä on lähelläkään, joten siinä tapauksessa me voidaan vaan hengailla täällä näin ja katsoa, että jos se kohta tänne näin jonnekin ilmestyisi, niin se olisi aika hyvä homma. Näkyykö missään ketään? Ei näin vieläkään, joten kerätään täältä lisää. Siellä on vieläkin toi bovi samassa paikassa. Se on oikeastaan niinku tuolla jossain. Nyt pitää olla muuten tarkkana. Täällä saattaa jossain se murhaaja olla, nimittäin täällä on kuollut porukkaa. Täällä on ollut ihan sairaasti porukkaa. Okei, toi ei varmaan ainakaan murhaaja, joten se on hyvä homma. Pidetään se nyt lähellä. Lähellä tää kaveri. Ja missä? Missä on meidän murhaaja? Missä on murhaaja? Missä on murhaaja? Että saa murhaaja? Että on murhaaja? Hyvä. Okei. Missä? Sillä on 2 minuuttia vielä aikaa. Sillä on tosi hyviä aikaa kyllä vielä pysäyttää meidät, mutta joka tapauksessa tässä voi käydä vielä huonosti. Katsotaan nyt vielä, se UHV on näköjään vapaalla, joten kyllä se varmasti se on. Meillä on 2 bovi niin kuin shottia käytössä, joten se on hyvä juttu. Tuolpa jossain se on tällä hetkellä. Joten periaatteessa jos me mentäis tästä, niin mä luulen, että me voitais melkein nähdä se. Me nähtiin se ehkä tuolla noin, joten lähetään sen perään täältä näin katsomaan, missä se on. Ehkä me ei lähetä liian nopeasti, koska meillä on tää kaveri kuitenkin tässä näin myös. Joten pidetään kaverin kanssa yhtä, koska se kanssa varmasti saadaan paljon paremmin näitä hommia hoidettua. Mulla on kohta muuten jo niinkun, hetkinen, täällä on tää bovi. Tuu hakee bovi täältä näin. Tuu, ota se. Sulla on varmasti vähemmän bovisotteja kuin mulla. Jes, mahtavaa. Okei, nyt katsotaan, tuleeko sieltä jostain se murhaaja? Ei, näköjään. Katsotaas, me voitais periaatteessa hakea tuolta noin itsellemme lisää näitä. Katsotaas, tosta noin otetaan yksi ja tosta noin. Jes, meillä on nyt 2 bovisottia. Vitsi, meillä on paljon bovisotteja. Okei, tuossa tulee, joo, tulee. Jes. Tuut, sieltä niin, ammutaas tosta noin yli. Wow, oli muuten lähellä, että se olisi osunut muuhun. Ammutaan uudestaan, siinä ei, vielä kerran, jes, 3 nuolta riitti. Heti alku oli ihan sairaat, jotka matsi, mutta joka tapauksessa onnistuttiin pysäyttää murhaaja, mikä on hyvä homma. Ja nyt sitten vaan uutta peliä kehiin, ja niin nyt sitten seuraavaksi, me ollaan yhä innosentti, pitäisi alkaa keräilemään lisää meille näitä kultia. Mä en tiedä, mitä mä tossa viime pelissä sain noin paljon kultaa oikeastaan hankittua edes, koska toi oikeastaan aika hankalaa, mutta joka tapauksessa se onnistui yllättävän hyvin. Ja nytten hetkonen, eikö täällä pitäisi olla portaat ylös? What? Mitä? Täällä ihan oikeasti pitäisi olla portaat ylös. Onko tää päivittynyt vai onko tässä joku juttu, että näitä pitäisi vetää jotenkin? What? Jos joku tietää, mitä ihmettä on tapahtunut, niin kertokaa toki. Mitä varten täällä ei enää ole portaita tonne ylös? Onko se niinku muuttunut niin, että sinne ei enää pääse ollenkaan? Vai onko se niinku jotenkin, että sinne... Hetkonen, tää on muuttunut muuten ihan kunnolla. Katsokaa, täältäkin puuttuu nykyään...
Okei, hämmentävää. Kertokaa, jos tosiaan tiesitte, että nämä kartat on päivittynyt. Jos täällä on jotain muita karttoja, mitkä on päivittynyt, niin jättäkää myös kommentti, jos kiva kuulla, koska mä en ainakaan tiennyt, että täällä on päivitetty näitä. Ja nyt tosiaan yritetään taas kerätä näitä kultia. Nyt meillä on ainakin jo 6 kultaa, mikä on hyvä juttu. 7 kulta löytyy ja melkein 10 kultaa, että saadaan bovishotti. Mä en tiedä, onko täällä vielä paljon porukkaa kuollut. Ei täällä ainakaan bovi tällä hetkellä missään ole. Ja tuolla on porukkaa, ei anneta niitä häiritä meitä. Täältä saadaan hiukan, jossain oli yksi kuollut tyyppi, mutta sitten mä en tiedä yhtään minne se meni. Tuolla on tyyppi, se on varmasti turvallinen, koska miksi muuten se seisoisi siellä paikoillaan. Ja 9 kultaa tällä hetkellä, täällä on tää vessa, mä tiedän, että täällä on niinku usein porukat piilossa, mutta onks täällä kultaa? Ei näytä olevan kultaa, niin se ei olekaan kiva juttu. Mä oon miettinyt, että täällä olisi nimittäin sellainen aika hyvä spotti olla piilossa, sellainen, että menis niinku täällä niinku tän oven taakse. Niin en mä usko, että kukaan niinku tajuu edes kattoo täältä, mutta joka tapauksessa mä luulen, että me nyt ei, me ei nyt piilotella täällä kuitenkaan, mutta no ehkä me voidaan tämän kaverin kanssa piilotella täällä näin, koska miksi ei, eli laitetaan toi tolleen, ja mä oon nyt ton henkivartija, okei, tää ihan näin toimi, mennään tähän näin, mä oon sun henkivartija, joten toivottavasti saadaan pysäytetty juttu, miksi et tohon pääse, what, hämmentävää, okei. Mä en tiedä, missä mun pitäisi olla silleen vartioimassa ton henkeä, koska mä en haluaisi olla ihan missään niinku näkyvällä paikalla. Jaa, täällä on lisää porukkaa. Okei, ehkä me ollaan sit täällä näin niinku ihan tässä ylhäällä ja yritetään tehdä niin, että sit kun tänne tulee tyyppi, niin sitten me huomataan se ja ammutaan se. Toki jos se ei osoittaudu heti murhaajaksi, niin en mä halua heti sitä ampua, koska sit käy silleen, että se on mun vahingossa viattoman tyypin ja sehän on aina surullista ampua viattomia. Mutta nytten odotetaan, jos tänne tulisi joku ja sitten katsotaan mitä me tehdään sen kanssa. Sieltä tulee murhaaja, katsotaan ettei se tuu tänne, se näki mut varmasti näki mut, okei, sillä on pipari kädessä, jep, katsotaan nytte, odotetaan, että se tulisi siitä, niin ei tuu, tuleeko, mistä se tulee, siinä, jes, näin se hoituu, okei. Se oli todella hämmentävää, mä en tiedä oikein mitä se yritti, mutta joka tapauksessa, niin meillä on jo 2 onnistunutta murhaajan pysäyttämistä, mikä on hyvä juttu, ja nyt sitten yritetään löytää itsellemme taas vaihteet kultaa, koska me näköjään ei vieläkään murhaajia olla. Toivottavasti täällä olisi lisää kultaa ennen ainakaan, kun se murhaaja meidän kimppuun hyökkää, tuolla itse asiassa se murhaaja jo tekee tuhojaan, joten pahalta näyttää. Pitäisikö mun mennä katsomaan, että kuka se nyt oli? Se oli varmasti toi kaveri. Okei, se oli toi kaveri, nyt mä juoksen karkuun. Katsotaan, juokseeko se mun perässä. Juokseehan se. Juostaa. Ammutaan tosta noin tolleen, niin päästään karkuun. Jes, huh! Huhu, mikä se tyypin nimi on? Not this time, sanotaan. Mä luulen, että se on se not this time murhaaja. Näin mä olettaisin, mut en mä nyt ihan varma oo. Tuolla on jossain kaukana toi meidän bovi tällä hetkellä tiputettuna, joten se meidän pitäisi periaatteessa mennä niinku etsimään. Katsotaas tonne päin, nyt mä vaan pelkään, että se murhaaja on tässä näin niinku odottamassa meitä, joten katsotaas nytten täältä näin. Ei se ainakaan täällä oo, ei se oo toi eikä toi, missä päin? Ei näy, missä päin bovi, tuolla päin, okei. Asiat tulee se murhaajakin. Murhaaja tulee sieltä, joten mennään me hakemaan täältä itseään, me nopeasti toi, ja sit katsotaan, jos me päästäis täältä näin vaivihkaa sen ohi. Päästikö mä sen ohi? Mulla ei mitään hajua, missä murhaaja on, ei näy missään, joten käydään hakemaan bovi nopeasti, mä tiedän kuka se on se murhaaja, joten otetaan tosta toi, ja sen jälkeen katsotaan, siellä takana ei näy ketään tuollakaan. Minne se meni? Mulla ei mitään hajua, minne se meni, mutta joka tapauksessa meillä on nyt bovi, mikä on hyvä homma. Mä tiedän, että toi on hyvä tyyppi, joten se on hyvä juttu. Nyt vaan sitten toivotaan, että se murhaaja tulee täältä jostain kohta. Vitsi, nyt kyllä pelottaa niin paljon. Ehkä mun pitää mennä tuonne keskellä kanssa ton toisen kanssa, koska se näyttää sellaiselta paikalta, missä voisi olla hyvä paikka. Siitä niin, ei osuttu, okei. Juosta. Jeehei! Sitten, ei kun uuteen peliin. Ja näköjään nyt ollaan detektiviä, joten meillä on saman tien itsellämme itse asiassa toi bovi. Joten periaatteessa nyt me voitais käyttää meidän näitä kultarahoja ja näitä siihen, että me ostais niitä shield-juttuja ja sellaisia. Tällä hetkellä meillä on kultaa niin vähän, että me ei taideta saada vielä tarpeeksi shieldejä. Tossa olisi esimerkiksi sellainen automaatti, mistä sellaisen sais. Mutta missä meillä on kultaa? Tuolla on kultaa ainakin yksi, joten sen voisi käydä keräämässä nopeasti, jonka jälkeen me voitais saada siitä sitten niitä
kilpiä, joten käydään hakemaan sellaisia. Voi vitsi, täällä on käyty. Täällä on käyty, jes vitsi! Mä arvasin, kun mä menin sinne huoneeseen, että siellä on murhaa ja sen takia, koska siellä oli se kuollut tyyppi. Se oli varmaan se, joka käveli mua vastaan, mutta joo, ei voi mitään, tolle välillä käy. Ei ollut mitään todisteita missään päin ja sitten mä menin suoraan, kävelin murhaajan ansaan, joten... Joten joo, sellas sattuu välillä, ei ehditty käyttää noita ihme shield-juttuja, mutta itse asiassa me voitaisiin yrittää nytten siihen, että kerätään itsellemme vähän näitä kultaa tosiaan, ja sen jälkeen kun me saadaan niitä tarpeeksi, niin me voitaisiin kokeilla ostaa itsellemme niitä shieldeja ja kokeilla miten ne oikein toimii. Oikeastaan voitaisiin saman tien ostaa tosta noin yhdet tollaset, niin katsoa, pystyykö niitä laittaa käytännössä mihin vaan pystyy, okei, niin ne toimii tolleen jännästi. Joo joo, ja siinä kestää aika kauan, että ne loppuu, joten nää itse asiassa aika kätevät siinä mielessä, että näiden kanssa pääsee, jos niinku sä löydät se murhaaja, niin sä pääset aika helposti karkuun niitä, tai niinku sitä murhaajaa, mutta se sitten, että missä meidän murhaajat on ja sellaista, niin siitä mulla ei ole mitään hajua, mutta eiköhän sitä selviä pikkuhiljaa. Hetkone, oliks tää äsken muuten miakka kädessä? Mä en oo täysin varma. Näytti vähän, että sillä olisi ollut miakka kädessä, mutta en sit ihan varmaan tiedä. Moi, täällä näkee porukkaa, joten ei häiritä niitä. 8 tällä hetkellä, me tarvitaan 9 ja 10, jonka jälkeen me saadaan itsellemme se bovi. Ja sit kun me saadaan se bovi, niin käytännössä mä voisin tehdä niin, että okei, me voitettiin. Se oli tässä vaiheessa aika nopea voitto. Ja hetkonen, siis nämä mapit oikeasti on uudistunut oikein kunnolla. Koska niin mä en ainakaan muista, että tällaista museo olisi olemassa. Mä luulin, että taisi ollut se vanha museo. Joten tää on ihan kiva juttu muuten siinä mielessä, että kaikki kartat on uudistunut. Täältä se on kuin marssipotia, niin no ei me sellaisia tarvita. Mutta se sitten vähän vaikeuttaa sitä, että mä en ainakaan ehkä murhaajana yhtään tiedä, mitä meidän pitää tehdä. Mutta onneksi me ei ainakaan vielä ole oltu murhaajia. Musta tuntuu, että me kyllä kohta joudutaan olemaan sellainen, tai saadaan olla sellainen. Mutta nyt tosiaan yritetään selvittää vähän, että hetkonen, eikö täältä pääsekään minnekään? Ei, mutta täältä pääsee. Mä tuun olemaan niin hukassa, jos mulla tulee joku tällainen kartta sitten. Itseasiassa mulla on kartta. Mähän voi katsoa kartasta, että missä mä oon. Katsotaas nytten. Tällainen paikka. Okei, tää on niinku tää reuna. Sen jälkeen täältä menee tänne päin. Mä en tiedä, mitä noi keltaiset osat on periaatteessa. Mutta käydäs katso toi keskusta, mitä siellä on. Eli tästä kun me mennään, niin me mennään tänne oikealle. Niin täällä on niinku keskusta. Wow, täällä on niinku tällainen cool linnoitus. Eli mä oon niinku nytten, Emperor's Throne, eli valtion valtaistuin, ja minähän olen valtia, joten minä istun tässä valtaistuimella, ja joo, nyt vaan odotetaan, että alamaisemme saapuvat tänne, sieltähän tulee meidän ensimmäinen alamainen, kelvata! Toi tuli ja petti mut kokonaan! Ois se pitänyt arvata, että heti kun ryhtyy kuninkaaksi tai valtiaksi, niin sieltä tulee pettynyt kansalainen ja tulee ja yrittää murhata kuninkaan. Toi olisi pitänyt kyllä arvata niinku jo kaukaa, että totta kai noin tulee tapahtumaan, mutta no, enpä arvannut, voi voi. Silleen käy. Ei kannata toisessa noin ryhtyä kuninkaaksi selkeästikään, mutta joo. Nytten yritetään sitten kerätä meille kultaa ja ehkä me pystytään pysäyttämään noin. Se oli toi valkopäinen, sen nimi on Vua, joku tyyppi. Okei, me löydetään se kyllä, tossa se itse asiassa on. Ehkä me ei haluta olla ihan noin lähellä sitä, katsotaan näkeekö toi, ei näe. Okei, periaatteessa jos me saadaan vaan kullat kasaan, niin sen jälkeen tää pitäisi olla aika simppeli, koska me tiedetään kuka se on. Käydään saakka tuolta itsellemme tällainen. Sen jälkeen tuolta saadaan lisää kultaa, tosta no jes, mahtavaa, ja tosta. Nyt vaan äkkiä kerätään kullat kasaan, niin mä tiedän kyllä kuka on murhaaja. Wow, moi moi moi, en oo murhaaja, se on tuolla noin se murhaaja. Jossain, mä en vaan tiedä missä se itse asiassa enää edes on. Nyt pitää olla sit tarkkana senkin kanssa, että yhtäkkiä se hyökkääkin meidän selkään ja mä en vaan nähnyt sitä. Niin se ei olisi kauhean kiva juttu. Katsotaan, ei, mä en halua tällaisen, todellakaan halua tällaisen. Siellä se itse asiassa menee, joten otetaan tosta noin, tuolla oli vielä yksi kulta. Tossa, kulta, yes, mahtavaa. Nearby mountains collapsing, seek shelter. What? Täällä on joku uusi tällainenkin juttu. Okei, okay, kiva juttu. Kiva juttu, kun mulle ei ole kerrottu tollaista. Katsotaan, kuoleeko meidän murhaaja siihen. Ainakin täällä tuli detektiive. Katsotaan, missä meidän murhaaja on. Toivottavasti se ei mun selän takana. Ei ole tällä hetkellä mun selän takana. Katsotaan, ei ole täällä. Katsotaan, nyt täällä alkaa nimittäin porukkaa vähentyä aika paljon. Mä en tiedä, tieskö kukaan tollasta, että täällä on tällainen ihme shelter juttu. Tuolla se olisi niinku nyt long shotti täältä näin. Katsokaas, nyt lähtee. Odotetaan, että se tulee tuolta noin. Tuosta noin ja sitten pum! Ei osunut, okei, joo, tosi pitkä shotti, wow, okei, tosta noja, mutta ei osuttu, okei, mä tiedän missä se on se murhaaja, se on tärkeintä tietää missä murhaaja on, nyt mä en enää tiedä missä se on, tuolla noin, tosta noja, mutta wow, yes,
vitsi, toi oli nätti! Se oli kyllä hyvä ammus, mutta joo, toikin oli näköjään toi talvikartta muuttunut. Toi oli hyvä lisä, että on tullut toi ihme lumivyörysysteemi sen toi, koska tähän mennessä siinä on ollut se ongelma aina, että kaikki vaan on siinä koko ajan niin kuin pyörii siinä avoimella, jolla murhaaja oikein voittaa mitään. Mutta nyt näkee siinäkin on sitten muutoksia, joten pystyy sitten murhaamaan muutkin kuin pelkästään ne avoimella olevat. Toisaalta sitten taas hetkonen! What? Hetkonen, kaverilla tuossa toi tollanen ja noin, okei. Okay. Mikä tää oli? Toi on kyllä aina paras, kun murhaaja on tolleen noin hidas ja ei taju yhtä mitä tapahtuu. Mäkään en oo itse asiassa ihan varma kyllä, että mitä ihmettä tossa tapahtui, mutta joka tapauksessa nyt ollaan taas uuden mapin parissa, ollaan yhä innocentteja. Haetaan me sit täältä näittelemme TNT, koska noista kaktuksista kyllä saa sit ihan sairaasti kultaa, joten räjätetään ne tosta kohtaa. Katsotaan, miten meidän tulee käymään niiden kanssa. Ei saa mennä liian kauas, koska muuten toi vie kaikki kullat. Okei, otetaan tosta noin nopeasti kullat. Jes, mä saatiin bovishotti. Bovishotti saman tien sitten ton avulla. Nyt vaan sit pitää katsoa, ettei kukaan murhaa meitä sen takia, koska meillä on bovishotti. Jossain murrattiin joku sanoi ton koodin. Mä en usko, että se on ihan oikea koodi, mutta ei sitä koskaan tiedä. Musta tuntuu, että se vaan yrittää sanoa, että hei, tulkaa kaikki tänne näin, että mä oon täällä näin, täällä on murhaaja jossain silleen kärkkymässä sitä, että me tultais tänne näin, mutta ei tällä näköjään kyllä ollut sitä murhaaja. Periaatteessa koodia voisi mennä kokeilemaan, mutta mä en usko, että se koodi tulee olemaan oikea, joten katsotaan nytten. Me voitais yrittää täältä ylhäältä katsoa, että jos me nähdään sitä murhaajaa jossain, ei sitä ainakaan näin vielä missään, joten se on ihan ok sit meille. Täällä on näköjään kaikki ikkunat auki. Mä en muistanut, että tää on, okei, no siitä ei päässytkään yhtään pidemmälle. Oi, okei, mä jäin näköjään jumiin jotenkin siihen kanssa. Menisin just sanoa, että mä en muista, että nämä ikkunat ja muut olisi ollut näin, tai että noin auki tuolla noin systeemit, mutta en sit ole varma. Okei, joku räjähti jotain nyt ainakin. Joka tapauksessa me voitettiin. Hei, täällä aukesi just tää holvi. Wow, vitsi, mikä ajoitus. Okei, ei kai siinä. Melkein päästiin näkemään, mitä siellä holvissa on, mutta ei aivan. Nyt on meidän paikka. Meidän paikka sitten näyttää, että mitä ihmettä tilanteelle kuuluu. Mä tiedän, että täälläkin on valtaistun ja mä tuun pettämään koko kuninkaan. Nyt vaan sit pitää katsoa, että mikä meidän paras taktiikka tehdä se on. Esimerkiksi täältä voitaisiin hakata toi aluksi. Sen jälkeen nopeasti toi, noin. Ja sen jälkeen juosta täältä äkkiä karkuun, minne se katos? Okei, meillä on pikkuinen ongelma heti tässä alussa, koska tuolla noin tyyppi näki meidät. Joten tää voi olla sitten, kuulkaa, aika paha tilanne tällä hetkellä. Nytten vaan pitää katsoa, että me selvitään hengessä. Mä en uskaltais tulla täältä ylös. Tää on muuten aika huono kartta siinä mielessä, että täältä joutuu niinku juoksemaan täältä alhaalta aika paljon ylöspäin, jos haluu niinku saada ton ammuttua. Tosta noin voidaan yrittää, ei osattu siihen, joten juostaa karkuun vähän tänne päin. Meillä on heti täällä näin toi bovityyppi meidän kimpussa, joten se ei oo kiva homma. Ja periaatteessa yksi tapa ois, että me mentäis täältä näin niinku nyt jonnekin muualle, mutta mä luulen, että me voitais yrittää tästä vielä ampua se esimerkiksi tohon kohtaan, jos ammutaan, niin voisiko se kuolla sinne. Kuoli, jes, mahtavaa, okei, se on hyvä. Se on hyvä homma, nyt voidaan juosta äkkiä pois täältä. Kukaan ei varmasti tiennyt vielä, että kuka on murhaaja silleen. Joten meillä on vielä ainakin ok mahdollisuudet, tosta noin murhataan sut. Jes, mahtavaa, onks täällä kukaan, hei, okei. Siinä tapauksessa, ei älä tuu murhaamaan mua, ei oo kiva homma sellainen. Katsotaan, sieltä tulee ylhäältä porukkaa, ne ei varmasti kukaan tiedä, että kuka se on. Käydäks me hake tuolla noin toi bovi, se haki ton bovin, joten se on hyvä juttu. Paitsi mitä me tehdään nyt, mä en oikein tiedä. Tutko sä tänne näin, älä mua ammu, mitä sä yrität ammu mua? Voi vitsi, mikä tyyppi, miksi sä yrität murhata mua? Ei mitään tietoa, ammutaas me tonne noin. Tosta noin, osutaanko? Ei osuttu. Okei, meillä on nyt noin bovityypit kyllä niin pahasti tuolla noin jumissa yhdessä, joten meillä on kyllä aika paha tilanne tällä hetkellä. Otetaan tosta noin tollanen ja murhataan sut siitä, niin. Ja katsotaan, mennäänkö me täältä ylös, päästään just. Vitsi, tää on kyllä pelottava tilanne, okei. Ei sit murhata suakaan. Katsotaan tänne näin. Nyt me päästään tänne ylös, meillä on yksi bovishotti myös, joten se on hyvä homma. Hyvä homma. Otetaan täältä näin meille näitä systeemejä ja katsotaan, oi, mistä kaikki tietää, kuka on murhaaja? Ei, mä varmasti yritän murhata mua. Okei, kiva homma, kaikki yrittää ampua mua tällä hetkellä.
Kiva, juu, kiva homma. Tosta noin ammuta tota. Okei, juostan ton kimppuun, sen jälkeen uudestaan tosta noin ammuta. Ei, okei. Musta tuntuu, että kaikki tietää, että mä oon murhaaja tässä kohtaa, joten meillä on pikkuinen ongelma sen kanssa. Meillä on tällä hetkellä 6 tyyppiä, joita pitäisi vielä pysäyttää, joten se on aika hankala tilanne. Hankala tilanne siinä mielessä, että tosiaan niitä on oikeasti ihan sairaasti. Sairaasti joka puolella. Minne se katos se tyyppi? Siinä, jes, mahtavaa. Okei, 5 tyyppiä jäljellä. Meillä on minuutti aikaa. Meillä on ihan hyvin aikaa, mutta se on vaan ikävä, että kaikki varmasti kyllä tietää, että kuka mä oon jo tässä kohtaa, joten me ei ihan turha yrittää hämätä ketään. Katsotaas nytten. Onks täällä joku? Täällä ei oo ketään. Okei, meillä on ainakin povisotte, jos ei mitään muuta, niin niitä. Katsotaas, onks täällä sitten tyyppejä? Mä en uskalla mennä tonnekaan oikein. Detektiven povi tuli tippu. Okei, se on hyvä juttu. Onks täällä ketään? Ei oo ketään. Okei. Vitsit, pelottaa niin sairaasti. Missä povi on? Povi on tuolla päin. Joten se on mielenkiintoinen juttu. Katsotaas, onks täällä joku? Nyt tarvittais äkkiä löytää. Täällä on 2 innocenttia jäljellä, joten meillä on ihan hyvä siinä mielessä chanssi tällä hetkellä. Täällä on povi ihan sairaan hyvässä paikassa siinä mielessä, että tänne ei kukaan oikein helposti pääse. Kohta me saadaan itse asiassa tää kartta, jonka jälkeen voidaan katsoa, että missä vastustaja oikein on. Onko se 30 sekunnin kohdalla vai missä kohtaa? Mä en itse asiassa tiedä. Meillä meni tosi paljon aikaa nyt hukkaa siihen, että me käytettiin aikaa siihen, että yritettiin olla piilossa tai silleen, onks meillä vielä jossain kaveri? Nyt ei tiedä missä viimeinen on. Viimeinen on varmaan yläkerrassa, mä luulen näin. Meidän pitää juosta siis äkkiä ylös, toisin sanoen. Juostaan ylös. Meillä on tässä näin ihan sekunti aikaa enää. Katsotaan, siellä se on, okei. Okay. Siellä se on. Tuolla, jes, mahtavaa. Ammuta tosta noin. Osuuko? Ei osunut. Voi vitsi, ammuta tosta noin. Vitsi, se oli hyvä ampus. Ei, mun olisi pitänyt ampua sitä mielmi. 7 sekuntia, toi oli kyllä hyvä peli. Chance-pelit saatiin tällä kertaa pelattua. Kertokaa mitä mieltä olitte tosta viimeistä rundista ja noista muistakin. Ja jos te haluatte lisää murhamysteeriä, tosta vasemmalta tosiaan löytyy niitä lisää. Ja eikä mulla muuta tällä kertaa, me tullaan näkemään seuraavissa videoissa. Siihen asti se on moikka!